Kotomontsa TV on viimein edennyt tänne Sigman ja Fokan kohdalle ja meillä on täällä Niko Karling suoraan Tuomen Turuust. Morjes, morjes. Saatiin vihdoinkin tänne oikeat aksenttia peliin. Miten kuvaat sä vielä itse paljon? Vähenemissä määrin kyllä, että joskus aiemmin kuvasin enemmän, mutta kyllä se on viime aikoina jäänyt aika vähäiselle. Mitä muita tuotteita teillä on kuin Sigma? Meillä on hurjasti eri brändejä. Leican kamerat, kiikarit, Epson tuotteet, Simodat, Tamrak. Niin kuin periaatteessa jos tuon logoseinän tuosta kuvaa, niin siitä aika hyvin näkee, että merkkejä on paljon. Ja muun muassa Tokinaa, Laovaa, ihan sanotaan, että albumeista ja kehyksistä aina kalliisiin optiikoihin. Niin toi Laova on aika mielenkiintoinen, se taitaa olla yksi teidän tuoreempia tuotteita. Se on herättänyt hirveän paljon kiinnostusta tuolla maailmalla. Mistä se johtuu, että nykyään tulee niin helposti tuollaisia uusia tulijoita? Varmaan ehkä perinteiset merkit, isot talot ei näin erikoisiin tuotteihin lähde ehkä niin helposti. Tällainen käsitys mulla itsellä on, että silloin tämmöisillä pienemmillä toimijoilla on mahdollisuus tulla manuaalioptikoilla mukaan, varsinkin nyt kun peilittymät on tullut, niin siinä on varmaan yksi syy. Nyt kun Leicalta tulee se Q2, niin mitä sä meinaat, että tuleeko se syömään paljon markkinaosuutta? Se on kuitenkin suhteellisen edullinen ollakseen Leica. No se on mielettömän hieno kamera spekseiltään, että itse en ole vielä päässyt edes näkemään, mutta todella mielenkiintoinen tuote. Ja tullaan varmaan myymään, vaikka kohtuullisen korkea hinta kompaktikameraksi, niin tullaan varmaan kyllä myymään paljon. Varsinkin se roiskevesisuojaus ja se uusi kenno, siinähän tuplantu pikselimäärä ja myös se etsin on uusittu tietyllä tavalla, niin tulee olemaan kyllä varmaan mielenkiintoinen tuote siinä segmentissä. Sigma nyt on ehkä se, mikä meidän asiakkaat kiinnostaa eniten teidän tuotteissa, niin onko niissä sun mielestä mitään parantamisen varaa? No ehkä se, mitä tällä hetkellä eniten meiltä kysytään, on Sonyin suoraan Sonyn Bionitilla menevät zoom-optiikat, eli se on oikeastaan tällä hetkellä se, mitä me ja niin kuin kuluttajilta on tullut pyyntöjä, että milloin niitä markkinoille tulee, ja talo on, tai tehdas on sanonut, että se on ajan kysymys, eli pitää vielä vähän odottaa. Mä ajattelin, että tämä on se vaikea kysymys, mitä mä melkein en uskalla kysyä, mutta sä näköjään otitkin sen ihan itse puheeksi, niin se on tosi kiva, koska se on oikeasti sellainen, että se tulee kyllä mullistamaan vähän markkinoita. Mikä on sellainen kilpailijan tuote, mikä on herättänyt eniten sussa sellaista, että wow? Vähän ehkä viittaisin tuohon edelliseen, eli en mä nyt ehkä sanoisi wow-ilmiötä, mutta kovin hyvin on ilmeisesti Tamronin 2875 zoomi on Sonyssa kyllä ollut suosittu, että juuri niin kuin äsken sanoin, niin siihen suuntaan tietyllä tavalla odottaisin, että meillekin tulee joku tuollainen yleiskäyttö zoomi. Se on odotuslistalla. Joo, kyllä mä näkisin, että jos 7200 täyskäreihin jos tulisi, niin se olisi ihan se myis kuin kuumat keksit, ja sitten taas toisaalta kroppiin tulisi se 18-35-18 ja vieläpä uudelleen suunniteltuna sille, että se on vähän pienempi, niin sanon, että Sigma kyllä sitä menisi paljon. Joo, kyllä. Että nyt tietysti siellä on taas koko ajan talo tuo uutta, eli nythän siellä tulee tähän Panasonicin S-sarjaan tulee kaikki kiinteet artit 14 sinne 103-5 tämän vuoden aikana markkinoille, eli siinä on taas uusi tuoteperhe Sigmalle, että L-mounttiin. Onko ne uudelleen suunniteltu vai onko niihin vaan lyöty adapteri peräänkin? Ihan tasan tarkkaan en osaa sanoa, mutta hyvin pitkälti näytti samantyyppiseltä kuin ne Sonyn menevät Sigmat, eli se on pikkusen pidempi se takaosa siellä Bionitin vieressä. No, mitä vielä odotat näiltä messuilta? No, aamupäivä on ollut, tai oikeastaan aamusta 9 asti on ollut kyllä tosi hyvin väkeä. Kyllä mä odotan. Täällä on mun mielestä ihan mukavasti näyttelijäasettajia ja
vähintään varmaan sitä, mitä viime vuonnakin niin kävijämäärältään niin odotan. No, right. Kiitoksia ja onnea messuihin. Kiitos.